Siis mä oon ymmärtänyt niin, että tosi paljon suomalaisia katsoo mun videoita ihan vaan siksi, kun mä oon niinku, mä puhun kaikkia maahanmuuttajista liittyviin aiheisiin, ja sit mulla tulee tyyppejä kertomaan Instagramissa tai Snapchatissa missä vaan, että hei, sun avulla olen saanut hyvän, niinku, hyvän näkökulman maahanmuuttajista, että ennen mulla oli ennakkoluuloja, tai joku tulee sanoa, hei, että mä oon ollut rasisti, se on ihme, mitä joku tulee sanoa sulle, hei, että mä oon ollut ennen rasisti maahanmuuttajia kohtiin, mutta kun mä oon kattonut sun videoita, mä oon huomannut, miten tyhmää juttu se on. Tai että on ennakkoluullut sitä, että maahanmuuttajat ovat raiskaajia, että on aina pelännyt tummaihoisia. Mutta sitten kun ne on kattonut mun videoita, niin ne on ymmärtänyt, että hei, että ei ne kaikki ole sille. Mitä sä luulet, että mitkä videot, että sä teet monenlaisia siis videoita, mitkä videot saattaa olla just sellaisia, että saa tällaiset henkilöt, jotka saattaa olla rasisteja tai ennakkoluuloa tiettyä erilaisia ihmisiä kohtaan. Että millaiset ne videot on, mitä siis, sä luulet, että joo, siis mulla mä aina tein silleen, että mulla on tietty värikoodi, että silloin kun mä teen juttuja, niin mä tiedän mitä vaatteet mä laitan, että pikkuhiljaa aloin niinku löytää tietyillä hahmoilla niinku vaatetusta, eli että sä hahmotat itse. Niin, hahmotan itse, että mistä aiheesta puhun. Niin. Onko komedia, onko vakava asia, onko mun elämän liittyvä mitä asia. Mitä nämä värit on, ja kerro mulle. Jos mulle esimerkiksi, mulla on aina ollut punainen takki, mitä multa varastettiin, me voidaan puhua siitäkin myöhemmin, että mun takki. Eli mulla on ollut semmoinen punainen takki. Aina kun mulla on se punainen takki, mä puhun maahanmuuttajiin liittyviin aiheisiin, mitä suomalaisten pitäisi tietää. Esimerkiksi just, että naisten arvot meidän uskonnossa, miten niin kuin hyväksyä erilaisuutta ja niin kuin, mitä meidän tarkoitus on niin kuin elämässä ja kaikkea niin kuin meidän uskontoon liittyviä, että niin kuin islamiuskonto, mitä muslimit, niin kuin miten me elätään meidän arki, kaikki tuommoiset tärkeät aiheet, mitä suomalaisen pitäisi tietää, mitä ne ei, niin kuin, kaikki ei tiedä sitä. Niistä mä puhun. Eli jos mulla on punainen takki, ja sitten jos mulla on toi farkkutakki, minkä mulla on tänään mukana, mä puhun kaikkea, mitä nuorten pitäisi tietää. Sä valitsit ton vielä. Joo. Eli podcastiin vai? Niin. Eli jos mulla on toi niinku farkkutakki, mä tiedän, mä puhun kiusaamisesta, erilaisuuden arvostaminen, niinku, ja puhun kaikkea, mitä niinku nuorten pitäisi tietää, että miten ne voi löytää onnellista. Eli elämä. Et pikkuhiljaa sit toi takki, sit mulla on semmoinen keltainen huppari, mikä mulla on. Jos mulla on se huppari, mä tiedän, mä puhun hauskoja sketsejä, komedia. Niinku komediaa, eli niinku Abdi-sketsejä, Abdi-hahmo, mulla on semmoinen Abdi-hahmo, joka tekee hauskoja sketsejä, niin sit se omistaa sen passion huppari, sit siinä lukee. Ja jos mulla on tämä Jason, mä puhun kaikkea, mitä niin kuin, mitä mä haluan mun elämänkään, että niin kuin chasin niin kuin englanniksi, eli jahtaa elämä. Ja, et, mulla on pikkuhiljaa ollut ne vaatetukset niin kuin, tosi tarkkoja, ja mitä mä laitan. Ja tää, nope, mulla on ollut eron jälkeen, että nope, se tarkoittaa mulle, että niin kuin, en luovuta elämästä, että vaikka mitä mulla tapahtuu, mä silti tiedän, että sit kun elämä iskee, mä katson siihen elämään, mä oon sillä you hit like a bitch. siis se on niin hassu, että ennen mä en ajattellut tolleen, kun mä aloitin tubettamista, mutta sitten kun aloin tiktokkaamaan eron jälkeen, niin sitten sitä kautta aloin hahmottaa pikkuhiljaa, koska mulla on jotain 400 videoita siellä, niin niiden avulla on pystynyt niin kuin rakentamaan itselleni tietynlainen elämä. Kiitos Sakke, että tulit haastateltavaksi, ja pakko sanoa, sait mut tähän TikTok-maailmaan, mä yritän olla aktiivinen siellä. Et jos teitä kiinnostaa, millaisia TikTokeja mä teen, eli Khan Vision TikTokissa, nähdään siellä. Also, jos nämä podcastit on teidän mielestä hyviä, niin pistäkää vaan sitä likea, niin mä tiedän mikä toimii ja mikä ei. Ja jos tiedät jotain henkilöitä, jotka saattais kiinnostaa tai kiinnostaa kuunnella tällaisia podcasteja, niin laita yksityisviestiä tai jaa näitä videoita sun somessa. Tarkoittaisi mulle tosi paljon. Helpottaisi mua pääsemään tekemään mun hommaa entistä tehokkaammin, laajemmin, näkyvimmin. Anyway, kiitos, että katsoit videon loppuun asti. It means a lot. Ja until next time.